Mikäs toi on? Kello. Kauas. Just. Okei. Nyt mulla on tarkoitus tutustua teihin. Jutelkaa ihan vapaasti, mistä te ihan normaalistikin juttelisitte. No, tiedätkö mitään aseita? En tiedä. Käytkö puntilla? Miten formula? No kai sä nyt lätkästä tykkää. No, tulee jo selvä. Sä olet siis kauppatieteitä. Kyllä. Mä hain yliopistoon, kun mun uravaatesuunnittelija tuhoutui tulipalossa. Se oli silloin, kun mä menetin kaiken. Kuulostaa tosi dramaattiselta. Joo, mä oon tottunut. Mun elämää vois parhaiten kuvailla sanolla seikkailu. Ei, tossa on viiniä, tähän riittää, että ota vaan lisää, jos haluat itse. Suosittelin kyllä tätä. Mä en periaatteessa juo muuta kuin champagnea. Se on mun aina periaate. Siis se maksaa 900. Nyt kun Asko maksaa meidän vuokran, niin Onko se tosissaan? mä kuulin omin korvin, mitä lahjakas Väinö on. Eikä se vaan niin voi ensin kusettaa, vaikka sun Hei, hienoa. sen soittotaito on ihan uskomattoman kehittynyt tässä minkä tasolla nähden. Oikeesti. Noniin. Älä sano, ei vielä piiputtaa. Hauska. Tää on kyllä tosi kiva peli. Mä oon samaa mieltä. Mitä tässä on nähdä ihan uskomattoman mahdollisuus? Kalle voi palata. Miksi sä tänne karkasit? Tulee mieleen yhdet bileet 2 vuotta sitten Balilla. Mitä te oikein teette? Mitä niin? Te pilaatte tän jutun. No kyllä kaikissa on salainen puoli. Ei niillä voi tehdä mitään valheellista tutkimusta. Teidän käytös vääristää sen tuloksia. No mitä sillä on väliä? Ainakin se saa materiaalia? Joo, tämmöistä keksittyä. No miksi sua kiinnostaa? Koska mä oon sen assari ja mun pitää valvoa sen tutkimuksen laatua. Okei. Onko se ainut syy? On. No, sit kun sä oot nähnyt elämää yhtä paljon kuin minä, niin sä opit lukemaan ihmistä kuin avointa kirjaa. Joo, mä kerron. Kun nyt lopetat ton pelleilyn. Mitä eroa on kärpillä ja syöpällä? No, syöpä etenee. Puhutaan lisää niistä nopeasti. Joo, Kärpät etenee. käytännönläheinen ammatti. Joo, kyllä mä tykkään semmoista. Hei, mä voin näyttää sulle jotain matskua. Sinne mä huomaan. Tytöt kävi meikkaamassa. Vimut just tommoista. Voisitko muuten jollekin jälkkäri? Mä voisin tosta leipasta jotain. Tomi, sä lupasit mulle sen niskahieronnan. Mitä? Niin. Totta kai. Reino, eikö sulla ollut ne harjoitukset tänään? Joo, mut mä ajattelin, että... Musta tuntuu, että Niila ja Sonja haluaisi päästä jo purkamaan tätä. Joo, tässä on aika paljon on nyt kyllä matskua tälle ekalle sessiolle. Joo, ja siis älyttömän mielenkiintoista. Okei, no hei, jos mä käyn sit vetämässä noin treenikamat niskaan. Niskasta puheen ollen nyt alkaa tippua. Kai se kannattaa. Taisin tiputtaa eilen. Onnea rakas poikani. Parhain terveisin isäsi Veikko Honkala. Hyvää syntymäpäivää pojalleni Terolle. Onnea 6-vuotiaalle pojalleni. Terveisin